No niin, hei vaan kaikille. Mä oon Tahvolla Nessikalta Atria alkutuotannon puolelta ja oon tänään täällä Kiuruvedellä Marko ja Satu Allisen tilalla ja laitumelle laskupäivä. Ja ollaan nyt täällä ensimmäisellä syöttölahkolla, johon emot on justiinsa päästetty ja katsotaan tässä vähän tätä Laidunnurmen kuntoa. Kerrotko Marko vähän, että minkälaiset olosuhteet tässä on nyt talavella ja nyt tästä alkukesästä ollut täällä teidän seudulla? No talvihan kuritti nurmia tosi paljon, että nämä on hirmu harvoja. Kevät meni pitkälle, että 10. päivä muistaakseni päästiin apulannan levitykseen ja täyvennyskylvöihin. Ja ei ne ole niinku ne täyvennyskylvöt, jotka oikeastaan itänyt ne siemenet yhtään mihinkään. Että laitumet ja niinku yleensä nurmet on todella huonoja tällä meidän seudulla. Joo. Joo, kyllä tässä kasvustoja kävellessä huomaa, että on aukkoja tullut. Ootko huomannut, että mihin suuntaan se nimenomaan on lajittunut? Mitä puuttuu kasvustoista? Näin Timote ainakin tähkälle työntyy, että mä väittäisin, että nurminata on ottanut ehkä itseensä nyt ja apila nyt näytti, että sitä jonkun verran oli, mutta meillä keväällä kun ruiskutettiin ja sitten kun sitä vettä ei ole tullut, vaikka käytettiin minimimääriä, niin se nyt otti jonkun verran itseensä, mutta se nyt yleensä nousee sitten toiseen sattoon. Joo, kyllä. Apila paikkaa sieltä varmasti itseään. Ja tosiaan on lajittunutta hieman tämä kasvusto, että yleisesti nadat ja raiheinat on heikommin talveen kestäviä Timoteihin verrattuna, että se on sillä mielenkiintoista, että useimmiten ne pärjää ihan ilman mitään ongelmia, mutta sitten kun tulee se hankala talvi, niin sitten se menee. Ja onneksi tässä sitten on tämmöinen monimuotoinen seos sulla, niin kuitenkin on ihan hyvin kasvanut ja mitta on tämmöistä puolta säärtä kuitenkin, että sen puoleen massaa riittää, mutta tiheyttä saisi olla. Mites täydennyskylvö on teillä aika semmoinen vakiotoimenpide. Se on tosi hyvä. Ja sä oot siitä tykästynyt vuosien saatossa, että on ollut apua. No joo, sitä alkuun vähän epäiltiin, niin tehtiin tänne ihan sillä lailla kokkeessa, että veittiin osaa ja osaa ei. Ja kun pihasta määltä kahto, niin sen näki silmällä se ero. Että niin. Eikä välttämättä tarvinnut siementä käyttää, että kun sitä vähän möyhittää, niin nurmi tykkää käsittelystä. Se on ihan totta. Joo, ja se vähän, että kerro minkälainen laite sulla vielä on siihen täydennyskylvöön? No meillä on semmoinen ranskalainen Carre Braille kone, että siinä on ensin niin pystyladat, joka tekee vähän semmoista ilmastushommaa. Sitten on vaakaladat, jotka levittää niin kuin karjanlannan ja tasoittaa sitä peltoa ja viimeisenä on rikkaharaa. Joo, kyllä. Eli se saa semmoisen ihan kunnon niin kuin mekaanisen käsittelyn se kasvusto siinä. Kyllä, joo. Kyllä. Joo, ja sehän on sillä lailla tutkimuksellisesti tiedetään, että se semmoinen pellonpinnan ilmastaminen ja tämmöinen niin kuin raapiva liike, mitä siihen saa, niin sehän niin kuin versomista lisää näissä olemassa olevissa kasveissa, että se semmoinen kiusaaminen on siinä mielessä ihan positiivistakin ja olette sen itsekin toki havainnut ja se on sillä tärkeää, että sen vaikutuksen saa, että sen tekee riittävän rajusti, että jos on hyvin semmoinen hempeä rikkaharaa hirveän pehmillä piikeillä, niin se voi jäädä välillä vähän vaillinaiseksi sitten se vaikutus. Kyllä. Mutta tosiaan tässä vähän katseltiin, niin ei vielä ihan täysin ole tuo täydennyskylvö ainakaan lähtenyt pitämään. Täällä on tosiaan, ei ole satteita ollut, että se ei välttämättä ole mikään ongelma, että sehän sitten tulee sieltä, kun rupeaa vähän sajeetta luppaamaan. Että onneksi tähän teidänkin seudulle nyt ehkä ensi viikoksi on jotakin. Niin kuin rehua pitäisi olla tekemässä. Joo, kyllä. Onko muuten D-arvot kääntynyt jo laskuun tässä teidän kohdalla? Kylläkään ne on nuo maitomiehet puhunut, että on, mutta jos se on 15 senttistä ja rupeaa tähkälle työtymään, niin minä emomiehenä vielä hättäilen tuolla. No niinpä. Jo siinä saakin vähän miettiä tuon säilörehun teon kanssa ylipäätänsä, että mä oon tässä tällä viikolla kulkenut tuolla Etelä-Pohjanmaalla ja sitten tuolla Pohjois-Pohjanmaalla ja nyt tällä viikolla, tänään sitten vielä Kiuruveellä, niin
Etelä-Pohjanmaalla DR-arvot menee jo 680. Se on tosi niin kuin rankka tiputus tullut jo ihan todella poikkeukselliseen ajankohtaan. Ja eilen vierailin tuolla Limingan seudulla, niin siellä kerrottiin, että oli jo 700 DR-arvoa, että siellä on Pohjanmaankin puolella jo lähtenyt. Että tänä vuonna näyttää käyvän näin, että kasvustot lähtee vähän niin kuin pakko tuleentuun, että mehän ollaan saatu ensin 2 viikkoa myöhässä kevään alku sitten kuukaudessa 2 kuukauden lämpösummat. Niin... Ja 3 milliä tässä meidän seudulla vettä siinä. No niin, että... se pääsee. Niin siinä onkin mietittävää, että mitä sitten tekee. Et kuitenkin loppukasvukausi on vielä ihan turvattuna säilörehunkin suhteen, että nyt sitten tosiaan kun nämä kasvustot vanhenee, niin ensimmäinen sato ehkä näyttää jäävän vähän vaatimattomaksi ainakin paikotellen. Niin. Sen verran, että varmasti kun vettä saa, niin ihan varmasti lähtee hyvään kasvuun jälleen ja toivotaan, että se tihenee siitä, että aika pääversovaltaista on, että ei hirveästi ole pensonut, että se varmasti sitten paikkaa itteensä sitten tässä matkan varrella, kun vähän sitten olosuhteet on suotuisammat ja teillä nyt laidunkausi lähtee käyntiin, niin minkälaiset odotukset sen suhteen on? No nyt näyttää vähän toivottomalle, mutta ei kyllä, minä uskon, että se siitä vielä ilos muuttuu. No niin, aivan varmasti. Teillä on kyllä niin nämä perusasiat tosi hyvin tehtynä ja kunnossa, että lähtökohdat on onnistumiselle kyllä. Että se on aina ilo tässä teillä ollut käydä katsomassa näitä. Kyllä. Hyvä, mutta kiitoksia Marko ja toivottaa, että nyt satteet tulee tänne Kiuruveelle saakka ja laitumetkin tästä vielä vähän enemmän virkistyy. Kyllä. Kiitos. Kiitos.